Moi sulle siellä ruudun toisella puolella. Tervetuloa jälleen kerran läpipeluvideon pariin. Ja mehän jatketaan täältä Jaakon luota, eli pintan linnoituksesta. Ja me saatiin viimeksi Jaakolta joku hämärä tekstari, missä se sanoi, että tarvii tulla äkkiä. Ja mehän tultiin sitten tänne. Ja tosiaan, nyt ilmeisesti meidän pitäisi lähteä korjaamaan jotain venettä, että me päästään tuonne Etelä-Kavion niemimaahan, otetaan nämä kaikki tehtävät tästä ja lähdetään katsomaan, että mitä ihmettä me lähdetään tekemään. Täällä käydään eka juttelemassa vartijalle ja meillä oli tosiaan jotain ilmeisesti lähetyksiä sieltä Jarlaheimistä, niin tehdään tämä nyt sitten tässä. Täällä oli tää Dora, joka me löydettiin viime kerralla sieltä Jarlaheimin puistosta. Ja palautetaan se nyt tälle omistajalle. Tosiaan, täällä on tämmöinen kissanainen istuskelemassa ja sille me nyt vietiin tää kissa. Jutustellaan hetki sen kanssa ja sitten jatketaan matkaa. Mennään tonne rantaan, oikastaan täältä kautta ja katsotaas mitä meidän pitää täällä tehdä. Hakea jotain, en mä tiedä, tynnyreitä, jotain osia, mä en ihan tiedä tarkalleen, mutta käydään nyt näitä tynnyreitä läpi. Varmaan jotain bensaa tai jotain muuta me etsitään. Yes, no niin. Käydään tuolla vielä ilmeisesti Jaakon puheilla ja sitten mennään kattoon, mikä toi veneen tilanne tarkemmin on. Aivan, se olikin jotain mustetta. No, joka tapauksessa. Ilmeisesti nää oli niitä paitoja varten tonne Jarlaheimiin. Mä olin jo kokonaan unohtanut sen. Mut joo. Ne ei liittynytkään siis mitenkään tohon veneeseen. Mutta nyt mennään katsoa sitä venettä. Täällä se on ja se näyttää vähän heikkokuntoiselta. Mä luulen, että tolla ei hirveästi lähetä minnekään vesille. Se on nimittäin täynnä vettä ja muutenkin vähän tommonen romun näköinen, joten käydään sanomassa Jaakolle, että mitä ihmettä, eihän tällä nyt voi mennä ollenkaan. Ja nyt me ilmeisesti sitten päästään korjaamaan tätä venettä. Jälleen kerran mä vaan kyseenalaistan, että täällä niin kun tää tyttö osaa korjata kaikki mahdolliset niin kun, vehkeet, veneet ja kaikki mahdolliset muutkin. Mut joo, täällä jutellaan tämän vartijan kanssa. Sillä on aina näitä jotain sen omia ihmejuttuja, mä en oikein ymmärrä, mutta käydään katsomassa, että olisiko täällä joku toinen vene, mitä voitaisiin käyttää. Mä luulen, että se on varmaan ehkä paremmassa kunnossa kuin toi, mutta katsotaan. Täällähän meillä on vene. Se näyttää ihan hyväkuntoiselta, mutta toivotaan, että toi nyt on siis se vene, mitä me tässä tarvitaan. Käydään juttelemassa täällä tämän jonkun naisen kanssa. Ja ilmeisesti täällä on joku moottori tai jotain veneestä lähtenyt, mutta täällä on kyllä näitä ihan ehyitäkin veneitä, miksi me ei vaan voida käyttää tollaista? Mä en tiedä, mutta mennään juttelemaan uudestaan tälle naiselle. Ja katsotaan, saataisiko me vene vai lähdetäänkö me nyt korjaamaan sitä. Okei, eli ilmeisesti näistä osista me nyt sitten lähdetään kasaamaan venettä. Ja tietysti täältä kerätään kaikki mahdolliset rikkinäiset veneen osat. Miksi me ei oteta ehyitä veneen osia? Musta tuntuu, että tässä on varmaan vähän tämmöisiä käännöskukkasia niin sanotusti. Että kyllä noi varmaan noi osat on ihan ehyitä, mutta ne on vaan irrallaan niistä veneestä, mistä ne nyt on lähtöisin. Mut joo, nyt ilmeisesti me lähdetään korjaamaan venettä ja katsotaan miten tässä nyt käy.
ensin me ilmeisesti näköjään kalastetaan vielä moottori tähän kyytiin. Nämä kalastustehtävät ei ole kyllä mun mitään suosikkeja, mutta katsotaan, jospa me saataisiin se tästä. Aivan, tässä ei onneksi tarvinnut silleen kalastamalla kalastaa, vaan pystyy vaan tälleen, jaha, tipuin sitten tonne veteen. Mutta niin, nyt saatiin moottori, niin lähdetään katsoa, että mitäs me saadaan nyt aikaiseksi, kun on moottori tallella. Koko ajan vaan törmäilen. Tästä tehdään melkein joku koostevideo näistä kaikista mun törmäyksistä, mutta ehkä se olisi vähän tylsää katsottavaa, koska mä koko ajan törmäilen. Sitten me tarvitaan vielä tiivistettä ja mitäs vielä jotain. Mä tiedän, nyt meni ihan eri hommiin. Ilmeisesti pitää käydä hakemassa jotain sen vaatteita tai jotain tuolta rannasta. Outoa, katsotaan. Mennään täältä. Ne on ilmeisesti siellä tuolla reunassa olevalla rannalla. Mä nyt tiedän, oliko tää ehkä järkevin reitti mennä, mutta mennään nyt täältä. Tuolta rannasta olisi ehkä päässyt vähän reippaammin, mutta ei siinä nyt sen kummempaa. Jahas. Oijotaan vähän täältäkin ja sitten etitään. Joo, vaatteita lähdettiin ihan vaan randomisti keräileen kesken veneen korjaussession, mutta ei se mitään, jos nämä vaatteet nyt oli ihan tosi tärkeitä tolle naiselle saada just tällä hetkellä, niin ei mitään, hoidetaan se alta pois. Ja takaisin veneen luo. Elikkäs, täällä odottaa tää nainen ja annetaan sille sen vaatteet. Ja sitten katsotaan, mitä sitten. Joo, nyt päästään tekemään vihdoin näitä veneeseen liittyviä juttuja, eli korjaamaan tätä venettä. Ensin laitetaan tämä vene moottori tai mikä lie kuntoon. Ja nyt se on tiivistetty oikein mukavasti. Yes. Hyvältä näyttää. Nyt me varmaan tarvitaan vaan polttoaine ja sitten päästetään kurvaileen Etelä-Kaviaa kohti. Ja käydään kysymässä Jaakolta, jospa sillä olisi polttoainetta. Mä luulen, että se silti kiikuttaa meidät johonkin ihan vaan sen takia, että se ei halua maksaa polttoaineesta mitään, mutta katsotaan. Jahas, no niin, käydään Sepon farmilla tietysti, koska sieltä me saadaan ilmaista polttoainetta, kuten mä vähän arvelin. Jaakko, se kyllä on tommonen ihme pihityyppi, ei paljon rahaa halua kuluttaa. Ehkä myös vähän ahne. Mutta täältä me tosiaan saadaan nyt sitä polttoainetta. Katsotaan, tällä kertaa me saadaan sitä ihan vissiin tästä suoraa Sepolta. Jaa, ei näköjään saada, vaan käydään täyttämässä kaksi tuommoista, mitäs no nyt on, kanisteria. Annetaan toinen Sepolle ja toisen me saadaan sitten pitää. Yes. Ja näin, nyt on Seppo tyytyväinen ja me ollaan myös tyytyväisiä. Lähdetään takas pintan linnutukseen. Ja täältä mennään Traikun kautta. Jee. Tosiaan, lähdetään katsoa, että josko nyt päästäs tuolla veneellä liikenteeseen. Noin. No niin. Let's go. Eli laitetaan veneeseen polttoainetta ja suunnataan kohti Etelä-Kavioa. Tää on nyt eka kerta, kun me mennään Saaka-käyttäjällä tonne Etelä-Kavioon. Tässä olisi tosiaan se normilauttapaikka, mutta ennen kuin mennään Etelä-Kavioon, niin käydään viemässä se muste tonne Jarlaheimiin. Ennen kuin mä unohdan sen ihan kokonaan. Täällä oli se joku paitakojun omistaja ihminen. Joten
Näin, nyt me ollaan Jarlaheimissä. Viedään Muste tälle tytölle, joka täällä odottelee, Daisy. Ja nyt meillä on paitoja. Käydään viemässä ne sille Z-tyypille, jolla on se hieno rokkikoju, en mä tiedä. Sellaisia vähän rajumpia vaatteita. Mut joo. Mennään täältä. Ja se oli siellä vähän semmoisella syrjäkujalla. Täällä myös taitaa olla mulla se yksi tehtävä, mikä liittyy niihin eläimiin. Katsotaas. Jutellaan tästä tän Amelian kanssa. Jahas, tarvitaan ruokaa. Mutta käydäänpäs nyt täällä viemässä tälle nämä paidat. No niin, katsotaas. Me päästään ilmeisesti nyt vierailemaan vihdoin tässä kaupassa ja me saatiin joku hieno paita. Tai saadaan. Tää ripustaa vielä muutamat julisteet tohon seinälle. Aha. Aika pelottavia noi, missä on toi hevonen. Sillä on tommonen pääkalloluukki. Vielä yksi juliste. Noin. All right, nyt me saadaan joku hieno paita. Katsotaas. Näin. Oikein tyylikäs. Siinä on tämmönen kravaatti. Ja täällä on tosiaan vähän tämmösiä erityylisiä vaatteita. Nää on aika päheet kyllä nää liekkijutut, mutta ei ehkä ihan mun tyyliset. Mutta aika siistei silti. Mut joo, mennään nyt hakemaan vielä sitä ruokaa niille eläimille. Musta tuntuu, että ehkä me mennään Eteläkavioon vasta seuraavalla kerralla. Tänne näköjään tuli näitä tehtäviä aika paljon. Mä en ollut tähän ihan varautunut, mutta käydään hakemassa kanien ruokaa ja viedään sitä tonne niille. Namia kanin ruokaa. Jee. Yeah. Käydään viemässä nää nyt siihen eläinkaupalle. Näin. Jahas. Nyt tarvitaan koiran ruokaa. Ja sitä me saadaan Jorvikin talleilta. Johannalta. Mennään sinne. Näin. Ja täällähän meillä nyt on Johanna, jolle me lähdetään juttelemaan. Ja Johanna käski vaan etsiä sen säkin täältä jostain. Ja käydään etsimässä ensin täältä. Tää on ilmeisesti joku vanha maneesi. Mutta siis ton rakennuksen vierestä ja siellähän sitä nyt ei sitten ollut. Ja täältähän se löytyi. Ja lähdetään viemään tää tonne lemmikkikaupalle vai mikä se sitten onkaan se liike. Mut joo, käydään viemässä se sinne. Sitten meillä alkaakin ilmeisesti olla kaikille eläimille jo vähän niinku tota ruokaa. Ai vielä on, kissan ruoka vielä puuttuu. No, lähdetään vielä se hakemaan. Se on ilmeisesti tuolla kahvilan luona, ainakin ton naisen nimestä päätellen. Mä muistelisin, että se on tuolla kahvilalla. Ja siellä se ainakin myös kartan mukaan näyttäisi olevan. Jahas, mennään täältä vähän oikoreittejä. Ja täällähän meitä odottaakin tämä Karmeela. Ja täältä saadaan kissuille ruokaa. Mä en tiedä, että minkäkäänlaista ruokaa ne tekee tommosessa niin kun kahvilassa, missä on kakkuja ja kaikkia muita piirakoita ja tollasia, ja sit siellä yhtäkkiä tehdään myös kissan ruokaa, niin kun, että mitä ne kissat sit loppujen lopuksi syö. Mut ainakin on varmaan hyvää ja makeeta ruokaa. Mut joo. Nyt ilmeisesti meillä on kaikki nämä eläinten ruuat, ja palautetaan tää tehtävä Amelialle. Näin, ja sieltä me saatiin tollanen hieno paita. Tadaa! Ja täällä on hirveästi tehtäviä. Mut joo, eiköhän tää videolla olen tässä. Nähdään taas ensi videon parissa. Kiitti kun katsoit, jätä tykkäys ja pistä kanava tilaukseen. Moi moi!